Mä oon ollut tässä yrityksessä puoli vuotta ja saanut tehtäväkseni hallitukselta saneerata tämän yrityksen kyllin kannattavaksi. Siellä ei ole töissä mun kavereita, enkä mä oon sellaisia hankkimassa. Sä oot nyt kuitenkin toimitusjohtajana tilannut tämän koulutuksen. Niin eikö se nyt ole kaikkien edun mukaista, että me saadaan tästä mahdollisimman paras tulos irti? Kuule, mulla olisi ihan oikeitakin töitä. Pitää käydä tuon ensi vuoden budjetti ja varmistaa, ettei sinne ujoteta tämmöisiä askartelukursseja. Meneekö sulla vielä pitkään? Onko kaikki kunnossa? Ei ole. Pakko pestä kasvot, mä näytän ihan kauhealta. Et suinkaan. Sä näytät ihanalta. Mä sanoin, että sä näytät ihanalta. Kiitos. Mä tarkoitin sitä todella. On marskalken liitar på oss! Uskooko kapteeni, että joukot pysyy asemissaan? Kyllä vaan, herra eversti. Täällä poteroissa meidän on parasta olla. Jos vaan A-tarvikkeita ja leipää piisaa. Ja välillä muutakin ruokaa saada, niin mikä ettei. Hyvä on. Vad ville han? Någonting speciellt. Han alle talti poikana. Ja lopulta mä sain selville sen nimen. Ja se on tää Tuomas. Saari. Sanoit, että se näyttää sulta. Se on identtinen mun kanssa. Kaikki ne jutut kapakkatappeluista, se on ollut Tuomas, en minä. En mä tämmöstä voi kirjoittaa. Kenenkään terveys ei kestä tuollaista. Ja sinun terveytesi on liian kallis uhrattavaksi. Liian kallis sinulle, perheellesi ja koko maalle. Voi tietää sitä, kuinka minä olen yrittänyt. Oletko? No, olen! Inget nytt om Colosseum? Nej. Ja, men herregud, någonting måste du väl ha att berätta? Ja, men då hade jag gjort det vet du. Fast jag är inte insatt i de viktiga sakerna. Jag har de där förbannade brillorna. Så jag viper mig, ta mig fan inte på Georg. Varför utnyttjar han inte hela din potential? Men någon vettig uppgift måste han väl ha att ge dig. Det är taktik från hans håll. Han vill säga att han kan lita på mig först.